kultapalkinnon saajalle Ylhän. Kaikkihan siinä oli mulle uutta, jos mennään yksityiskohtiin, että kuvittelee, että se levyt on hyvin erilaisia keskenään. La Sibérie, moi je croyais que c'était un désert, hein, parce qu'il n'y avait rien. Puis pour Taïga, mais c'est qu'il y a des grandes villes, comme la ville de Saint-Pierre, c'est stable. Non, mais les frères, ça vous fait un peu plus à l'eau, pour
Joo, sama tässä. Joo, kyllä. Ne on kaikki painettu. Joo, ja yössäkin on toinen kolmas. Ja se pysyy paikalla, niin sitä voit sitä painaa monta monta kertaa. Mauri Kunnan, että tuntuu seuraavaksi.
saatiin kustannussopimus Otavalle. Meidän toive oli tehdä sitä lapsesta asti ollaan. Silloin kiinnostus ei kuitenkaan ollut vielä suuren suuntaan, lähinnä sellaista uteliaisuutta. Ja kuitenkin sitten nämä ilmiöt tuntui silleen luontavalti kiinnostavilta, ettei tuntunut silleen, että... Juhana Korkeamatieto, tarina vaan kertoo luonnon alusta.